Tolle korkeudelle se tullaan sitten saamaan. Tosta kauheasti alaspäin ei enää ole mitään mahdollisuutta. Helmasta ton vertaa ja runko tosiaan kans yhtä korkealla maasta. Et ei tossa kauheasti enää varaa. Heti alkuun voisin sanoa, nyt kun vielä muistan, että tää meidän kevätkauden avajaiset, se on nyt siirretty. Ja tää kyseinen päivämäärä, mikä ensi kuussa on, niin on nyt peruttu tän koronavirustilanteen mukaan. Katsotaan tässä sitten ajan kanssa, että milloin se pidetään ja milloin ylipäätänsä nämä kaikki autotapahtumat taas saadaan rullaamaan. Mut mennään hommien pariin. Mä äsken tein tän kaaren pokkauksen, naputtelin tonne sisäänpäin kans ton pyöreäksi ja tosiaan tää reunus ja seuraavaksi tähän pitäisi lähteä sovittaa sitä peltipalaa. Tai varmaan parissa osassa. Tossa oli äsken vähän hahmotusta, että miten se tulee istuu. Takaa tässä tulee tolleen, sit vanteen myötä sitten vanne hieman uppoo sinne. Ei paljon. En tiedä miten hyvin tosta nyt näkee. Eli käytännössä, että se kääntyy myös sisäänpäin tonne, ettei jää pelkkä terävä reuna tänne. Kokeilin, että miten se tulee istumaan, kun nostetaan ja lasketaan, ettei ota kiinni. Pitäisi lähteä mallintaa tällaisesta ohuesta kartongista palaa ja sitten pellistä leikkaa vastaava ja hitsaa se kiinni. Siinä on tosiaan nyt hitsattu tätä tämän puolen peltiin ja tonne tulee vielä semmonen irrotettava pala, mikä tulee sitten puskuriin. Pikkuhiljaa se siitä. 5 tuntia tosiaan vierähti aika äkkiä. Mä aloitin 4, kello on nyt 9. Nyt mä menen hoitaa duuniasioita ja jatkan breviksen parissa. Varmaan tässä viikonlopun aikaa katsoa, jos ehtii. Tänään tosiaan saanut painaa tällaisen kuben kanssa ja sen takia tässä on purettu näin paljon kaikkea, kun tuolla kotelon sisällä on semmoinen läppä, josta oli toisen pään semmoinen tappi murtunut poikki, joka ohjaa täällä sitten näitä vipuja. Niin sen läpän mä vaihoin sinne ja nyt saadaan toi ilmastointi ja lämmöt skulaamaan niinku pitää. Se on nyt vaihdettu ja seuraavaksi vaan kasastavaille. Tässä tosiaan tää rikkinen läppä. Toinen tappi täältä on murtunut poikki, niin sen läpän mä vaihoin tonne kotelon sisälle ja täältä joutuu purkaa kaikki, että tonne koteloon pääsee käsiksi. Siinä se nyt olisi nipus. Ja ilmastointi nyt skulaa. Tosiaan tässä automaattinen ilmastointi. Nyt rokkaa. Karo siinä taapustelee sen auton luo. Aristo. Kyllä Honda vie voiton. Työpäivä tosiaan päättynyt ja mä oon nyt kotipäin Hyvinkäälle päin menossa. Mä oon ihan kohta Lidlillä. Mä käyn hakee saunajuotavaa, koska Benkku halus tänään saunaa. Ja mä haluan kiittää tässä vaiheessa joka ikistä, jotka olette jaksanut katsoa mun videoita, tilata mun kanavaa. Teitä oli tullut 7000 tällä viikolla. Ja iso kiitos, minä kiitän, että olette jaksanut seurailla ja toivottavasti jaksatte jatkossakin katsoa mun tekemisiä. Mä käyn nyt kaupassa, mä jätän teidät autoon ja palataan tuossa sen jälkeen. Inkalle Pepsi, Penkulle yksi pillimehu, muutama. Penku, me jätämme puita kaupasta. Kaupasta? Ok. Viimeisiä viedään. On toki tässä jotain lautoja, mitkä pitäisi sahata ja sit nekin polttaa pois, mut pitäisi sit tilata vähän lisää klapeja. Meillä on puusauna. Oho! Miks sä aina lyöt tätä kameraa? Onko sä ottanut musta mallia, kun mä aina teen sillä lopetan näin? Minä juon pimeen. No niin. Oho. Oliko saunas kiva? Joo.
Mitäs teit saunassa? Ei kyllä meni saunaan, meni kympyisi vesi minuun. Joo. Ai jaa. Muikku! Muikku! Se oli tällä kertaa tämmönen setti. Me nähdään taas ensi videolla ja se on moikkaa!